Moikka! Astu sisään Design Mia Mannerin koruliikkeeseen ja verstaaseen. Minun mielestäni hyvin suunniteltu ja laadukkaasti toteutettu uniikki tai piensarjakoru tuottaa kantajalleen korkeatasoista tyyliä, kauniita muistoja ja iloa pitkäkestoisesti. Korujen muotokielessä käytän laajalti puhtaita ja graafisia linjoja, yhdistäen ne yllätyksellisiin yksityiskohtiin. Korussa tulee olla juju. Tilaustöitä tehdessäni toteutan asiakkaan unelmia korusta. Siksi jokainen koru suunnitellaan asiakkaan toiveiden mukaan ja tehdään kuin se olisi ainoa työ sillä hetkellä tarkkaan ja huolella. Hyvin tehty koru kestää vuosien saatossa myös uudelleen modifioimista ja päivittämistä. Näin asiakas saa vanhasta korusta uutta ja samalla se on kierrätystä ja tietenkin ekologista. Näin mukavalta täällä näyttää. Suunnitellaan yhdessä sinun unelmasi korusta. Moikka!